leikattavaa pätkiä, se on Bohemi taideelokuva. Se on suomalaista Spookedeli-elokuvaa. Se on hallinnut. Pysähy ja syö! Pysähy ja syö! Ai 30 nestemäkille siinä. Ei se syönyt. Ja sanon vaan, että ei saa kuvata. Niin, kuvat siihen vai kuvanko mie poliisi tullaan asti? Ei ihan sama. Okei, mie. Nyt on adultio-bisnestä. Pankkiin mennään. Tästä voisi tehdä nopeutetun klipi. Lasse kävelee. Kauppakadun läpi. Oi vitu muna. Saanko meekki? Ei joku yksi filsu. Karvapersa. Ei ollut risloja paljon. Eikö? Mie myös unta, että mie revin jonkun... Pullia oli mulla navetallinen ja... Sori, mitä mie tein? On kappale. Talon omistaja oli joku vuosi takaperin talon omistajan... Siivotaan, nyt siivotaan. Nurkkia myöten pois paskat kurtaan. Olis hyvä. Ja, mutta voi tosiaankin olla se 3. jätkä. Me ei voi olla vaikka mitä. Niin. Miksi vain 3? Jos sä oot vaan sillä... Niin, miksi vain 3? Niitä vois olla vaikka 5. Et sä sie? Hyi helvetti. Ronni ei rajata. Hyi, tänne asti Tässä hais. on niinku syytellään. Viattomia sieluja. Ja sä olet vielä sellainen, minä kun pääsen taivaaseen. Jumala. Kuka sen teki? Mitro. Saakka. Teho. Sinäkin niin. Katsokaa nyt miten tehokas tämä menee. Noniin. Saako sen kamera jo tänne? Oliko se? Ei, se kuului ne viimeinen sana. Tottit. Minä olen tehnyt monta kenkäfilmiä. Mene pois. Minulla on hienommat kengät, vaikka vähän kurassa olet. Hei, me kävelen Kauppakadulle. Sitten meillä maistuu maisema, koska tää on muuten aika yksitoikkoinen elokuva. Vitsi, ihmiset saattaa katsoa minua viisana. Me jää auto alle tällaisen vielä. Oi, siinä on kato läikkiä. Tossa on kaivo. Pip, pip. Ai saatana, oikeesti sattuu! Ai vittu! Vitun homo! Anteeksi.